Minun työpaikka sijaitsee Yliveskassa, joka on yhtiön toiseksi suurin kivijalkamyymälä, ja täällä toimii myös yhtiön pääkonttori. Reilu 14 vuotta ollut Kärkkäisellä töissä tuotepäällikkönä, ja aikoinaan tulin Kokkolasta vaatemyyjän työtehtävästä suoraan tuotepäälliköksi, vastuualueena miesten tekstiili, miesten jalkineet ja kultakello. Työtehtäväni kuuluu ostamisesta budjetin laatimiseen sekä markkinoinnista yhteistyösopimusten tekemiseen. Parasta työssä on, kun saa itse päättää asioista ja olla katsomassa mallistoja ja tuoda tuotteita asiakkaille kivijalkaan. Viihdyn Kärkkäisellä. Työn tekeminen on erittäin mielekästä, vastuullista, hyvä henkilöstö, erittäin hyvä ilmapiiri. Kaikki on toistensa kavereita. Mä oon koulutukseltani leipurikondiittori ja mä tulin Kärkkäiselle 2014 niin kuin kesätöihin ja sillä tiellä ollaan. Mä oon niin kuin kultakello- ja sisustuksen ostoassistentti ja vastaan niiden osastojen tuotteiden perustamisesta ja sitten rikastamisesta tuonne meidän verkkokauppaan. Mä oon viihtynyt Kärkkäisellä nyt 10 vuotta ihan sen takia, että täällä on, niin kuin, mulla on mielekäs työ ja tosi kivat työkaverit ja täällä on niin kuin hyvä työilmapiiri. Meillä on huippuhenkilökuntaedut, meillä on hyvä henkilökunta-alennus, erilaisia urheilumahdollisuuksia, muun muassa pareli, sähly, lentopallo, voi käydä uimassa, joogassa, hieronnassa. Sitten on kaikkia keväisiä, on yleensä jotakin melontaretkiä ja pesäpalloturnauksia ja sitten on frisbee-golf-turnauksia ja hyvää huolipietä meistä. Kärkkäisen työntekijät tunnetaan siitä, että on tosi pitkiä työhistorioita ja työntekijöistä pidetään hyvää huolta ja ihmiset viihtyy täällä hyvin töissä. No jos saisin toivoa, niin kyllä mä tänne haluaisin työkaveriksi semmoisia hyvällä asenteella olevia henkilöitä. Voin kyllä suositella Kärkkäistä työnantajana ihan niin kuin kaikille. Suosittelen Kärkkäistä ehdottomasti työpaikkana suomalainen perheyhtiö, jossa kuunnellaan ja arvostetaan työntekijöitä.